Monissa katoissa alimmat kattotiilet ulottuvat räystäskouruun, kuten tässä katossa. Silloin DARI-järjestelmän osia ei voi enää asentaa helposti. Useimmissa katoissa alimmat kattotiilet voidaan kuitenkin työntää hieman toisen kattotiilirivin alle. Tätä varten koputetaan kattotiiliä joko alhaalta ylöspäin tai nostetaan toista kattotiiliriviä hieman ja työnnetään alimmat kattotiilet ylös. Sitten voi asettaa DARI-järjestelmän osat räystäskouruun ja kiinnittää ne paikoilleen ja sen jälkeen työntää kattotiilet takaisin niin, että ne päättyvät juuri sopivasti ja varmasti DARI-järjestelmän osan yläpuolelle. Näin saadaan erittäin siisti liitos kattotiilien ja DARI-järjestelmän osan ja optimaalinen suoja räystäskourulle, vaikka kattotiilet aluksi ulottuivatkin räystäskouruun.